Eräpappa väistyi päiväisenä päivänä. Muumi Paakana kauppaa. Toin sinulle kuumaa kuusta. Miten sinä nyt voit? Huora. Sipuli ei ainakaan enää jo. Kuuta ei ainakaan enää ole. Jui. Tapa myy. Yritän. Myy kuumaa maitoa. Ei. Jos minä en olisi silloin ääni sinä ja Muumipekko, että si tietää riittuakaan nuoruuteni vast vasarasta. Lipsu, tule avaamaan! Minulla on luotisia! Hei myy. Muumi, pappi, muu! Hymje. Lipsu, tule avaamaan! Minulla on luotisia! Hei myy. Muumi, kiireidi! Selvä pyy. Oi, nuuskonen! Hei myy. Älä. tapas minun ketä minun istäni. Tapasi ilman otsatukkaa taasi. Oi, miten vakavaa. Mamma, minusta on nautinnollista juoda kakasa. No niin, minustakin. Paska asiakas! Pappi nauttii yhtä lailla kakastaan. Tahtoisin kokea yhtä paljon kokista kuin isä aikoinaan. Siitä puheen ollen